Lauantai-ilta alan itteeni laittaa. Vaatekriisi iskee, vaihdan 5 kertaa paitaa. Ajelen mun sääret, otan korkeimmat korot. Iso sisko sanoo mulle pukeudut ku horot. No horro en oo silti kun en maksustakaan anna. Eli rahast ei oo apua, jos sä haluat mua panna. Joku kysyy kadulla, et baby mitä maksat. Näytän sille keso, otan saman tien hatkat. Aion kyllä pukeutua just niin kuin tahdon. Asustani huolimatta raiskaus on laiton. Jos mekkoni näyttääkin paljasta pintaa, sun ei tarvi alkaa kyselemään heti mun hintaa. Kroppani on kaunis, joten toki se saa näkyä. Ei siinä mitään, kyllä mun perääni saa kylätä. Mut älä luule voivas alkaa lähentelee. Saat multa mustan silmän, jos et kohta lähe menee. Yökerhon ovi käy, astelen sisään. Kun mä otan takin pois, saan katseita lisää. No onhan täällä kaikilla esillä säärtä. Mut multa nipistelijät saa kyynärpäätä. Ekaks sanon nätisti, et herra hei. Oot ihan söpö, mutta kiitos ei. Hei, älä koske muhun, mä oon tosissani. Jos sun hiplaus ei lopu, saat turpaasi. Tää on tosi kumma juttu, jota kelailen. Kun pukeutumistyylini on naisellinen, mut se ei anna oikeutta kellekään tulla mua missään lähentelemään. Mitä pukeudut noin, saan vastaukseks. Ai senkö takia sä koit sun oikeudeks? Huudella mun perään jotain törkeyksiä, se on itse asiassa huonoa käytöstä. No totta kai mä töihin laitan siistit vaatteet ja on tilanteet, jos huomioin muidenkin tunteet. Erilaiset juhlat kuten hautajaiset häät, peittävät vaatteet mun ylläni näet. Eli pukeudun myöskin muita kunnioittaen, mut vapaa-ajallani mä itse valitsen. Puen päälle vaatteet, joissa tykkään olla, se ei merkitse, et oisin hunningolla. Ja harjoittele vaikka itse puolustusta, annan hiplaajille tapakoulutusta. Huudan täysin vittu näpit irti musta, minihameni ei oikeuta sun kosketusta. Kirjoitan vaikka 100 rikosilmoitusta, ainakin mä pääsen sillä eroon susta. Ja turha sun on väittää, että yhtään provosoin, kun koko ajan sanaa irrotan mä hoin. Tää on tosi kumma juttu, jota kelailen, kun pukeutumistyylini on naisellinen, mut se ei anna oikeutta kellekään tulla mua missään lähentelemään. Mitä pukeudut noin, saan vastaukseks. Ai senkö takia sä koit sun oikeudeks? Huudella mun perään jotain törkeyksiä, se on itse asiassa huonoa käytöstä.